Taekwondo-finaalien ikäpresidentti on Teemu Heino, jonka vastustaja miesten yli 87 kiloisten sarjassa on punaisissa otteleva seurakaveri Juho Ranta. Molemmat edustavat Taekwondo-urheilijat 2011 seuraaja. Tässä kuvissa on 35 vuotta täyttävä Teemu Heino. Jesus Ramal hänen valmentajanaan muiden olympiaprojektilaisten tapaan. Sampo Pajulampi puolestaan Juho Rannan tukena tässä SM-loppuottelussa, jossa jaossa on siis Suomen mestaruus. Heinolla niitä on tähän mennessä plakkarissaan jo 13. Heino oli mukana myöskin Ateenassa Kim Silisalon valmennettavana olympialaisissa 2004 ja sijoittui silloin sijoille 9-16. Ramal vilahti siellä kuvissa. Hän luotsaa tätä nykyä Heinoa, jolla tietysti kovana tavoitteena Suomen mestaruuden ohella on vielä tuo Lontoon paikan hankkiminen. Kun seurakaverit ottavat vastakkain, niin siinä on varmasti tulta ja tappuraa tänäänkin. Joo, kyllä niin kuin otteesta nähtee, niin Teemu selkeästi lähtee ensimmäisestä erästä asti, niin laittaa uunin päälle ja katsoo, kuinka hyvin Juha Ranta kestää sitten grillissä. Pullat paistuvat mukavasti, kaksi osumaa, kaksi potkua rintapanssariin vastustajalle. Heino johtaa niiden turvin ensimmäisessä erässä odotusten mukaisesti. Nyt selkeästi huomaa Teemun otteessa, että hän on yleensä hiukan tämmöinen passiivisempi ottelija, mutta nyt on erilainen tekemisen meininki, että näkee, että ollaan kohti olympialaisia menossa. Toistaiseksi olympiaehdokkaat ovat selviytyneet niin kuin etukäteen ajateltiin lähes ylivoimaisina voittajina näistä SM-finaaleista, ja Heinon odotetaan jatkevan samaa sarjaa. Ja siihen Teemu pyörähtää ja potkaisee, ja pistetaululla näkyy välittömästi ainakin 2 pinnaa lisää. Periaatteessa voisi tulla 3kin, mutta 2 potkusta rintaan, ei pääosumaa kuitenkaan vielä. Ja tässä erinomainen pitkä lähtö takalta, ja sitten asentokontrolli ja sieltä painava vasara toiselle puolelle. Ja 5. pinnakin sinne taululle sitten lopulta vielä merkitään lisäpotkusta. Joka tapauksessa Heinolla jo avauserässä selvä johto. On erittäin innostavaa nähdä Teemun tyyli tässä ottelussa, joka on, että hän lähtee haastamaan johtotilanteessakin vastustajaa, eikä lähde pisteidensä takia passailemaan, vaan lähtee hakemaan koko ajan lisäpisteitä ja lyhyttä ottelua ja voittoa 12 pisteellä. Heinolle 6 ja Rannalle 1 pinna. Hänkin on saanut tilinsä auki. Kerrataan vielä niille, jotka taekwondoa eivät tunne. Suora potku nilkan alapuolisella jalan terällä panssariin 1 piste, pyörähdyksen kautta 2 pinnaa. Suora potku päähän 3 pinnaa ja pyörähdyksen myötä 4 pinnaa. Teemu Heino johtaa avauserän jälkeen 6-1. Ja siinä nähtiin hyvännäköinen jatkotilanne, ja Teemu pelaa tilanteen loppuun asti. Ja tässä nähdään pyörähdys ja siitä vielä jatkotilanteesta lisäpiste. Ja tässä oli hyvä hyökkäys Juholta, jonka Teemu kuitenkin kontraa vielä loppuun asti. Kakkoserä käynnistyy. Ja sähäkästi miehet käyvät toistensa kimppuun, ainakaan alkuhetkillä ei keskustuomari pääse miehiä passiivisuudesta huomauttamaan. Teemu Heino johtaa edelleen pisteen 6-1. Siinä nähtiin juuri Teemulta erittäin hyvä vastaiskulyönti. Niitä harvin taikvonnassa näkyy, mutta Teemu on kehittänyt omaa lyöntitekniikkaansa paljon. Se näkyy myös tuossa äskeisessä tilanteessa. Lähtee jälleen hakemaan lisäpinnoja, mutta hyvin Ranta siinä väistää. Potkut jäävät hieman vajaiksi, joten numerot säilyvät ennallaan. Toisen erän alkuun ei lisäpinnoja ole nähty, mutta sitten Heino pyörähtää ja potkaisee. Ja lisäpinnoja taululle. 2 tulee, koska pyörähdyksen jälkeen potku osuu rintapanssariin, joten nyt on Juho Ranta aika lailla alakynnessä, mutta odotusten mukaisesti Teemu Heinoa vastaan. Joo, nyt on mielenkiintoista nähdä, miten Teemu tässä kohtaa jatkaa otteluaan, että pitääkö toi aktiivinen grilli, lämmin grilli päällä, vai himmentääkö sitä hiukan ja lähtee odottamaan enemmän Juho Rannan hyökkäyksiä. Rannan pitää kuitenkin saada peli käyntiin, jos aikoo ottelu voittaa.
Heinu on urallaan ottanut myöskin Euroopan mestaruuskilpailussa hopeaa. 2005 on ollut kahdesti EM-pronssilla jo kymmenkunta vuotta sitten vuosina 2000 ja 2002. Ensimmäinen yritys olympiakisapaikkaa Lontoota ajatellen ei tuottanut tulosta, mutta toinen on vielä jäljellä ja ainakin kotimaan matolla meno on vakuuttavaa. Ja kyllä Teemun suorituksesta huokuu selkeästi semmoinen nuoruuden into, mitä jossain vaiheessa hiukan oli hiipuman päin, mutta nyt näkyy, että selkeästi on uutta virtaa ja halua ja intoa tuossa tekemisessä. Vielä 7 sekuntia jäljellä ottelun toista erää ja vielä pyörähtää ja potkaisee kuitenkin ohi. Heino oli kova raju yritys tämän kakkoserän päätteeksi. Siinä oli mahdollisuus, jos 4 pisteen potku olisi onnistunut, katkaista ottelu saman tien. Joo, sen tuli hiukan osumaan myös tuonne alakertaan, että toivottavasti ei vaikuta 3. erän ottelemiseen millään lailla. Ja siinä hieno takakertopotku, joka lähti aivan viisti tuosta Juhon etutukkaan. Olisi ollut osuessaan 4 pisteen suoritus, olisi vienyt jo Heinon 13-1 johtolukemiin, ja sehän olisi katkaissut tämän kamppailun ennen 3. erää. Mutta vielä 45 sekunnin tauon jälkeen jatketaan kamppailua 87-kiloisten sarjan miesten Suomen mestaruudesta. Ja siinä nähdään mainio hämäyslähtö ja sen jälkeen pieni pysäys ja uudestaan hyökkäys. Hyvin Teemu käyttää monenlaisia työkaluja tässä rakentaessaan johtotilansa. Viimeinen erä ainakin alkaa, mutta päättyykö sitten vasta täyden ajan kuluessa vai 3. erän myötä, jos 12 pisteen ero tulee. Heinolla on selvät eväät kamppailun päättämiseen ennen aikojaan. On matkalla kohti 14 Suomen mestaruuttaan. Tässä on Juho Rannan tehtävänä nyt saada ottelu auki, uskaltaa lähteä liikkeelle. Se on tietysti hiukan hankalaa, koska toi Teemu Heinon oikean jalan vastaiskupotku on sen verran painava vasara, että siinä saattaa mennä äkkiä kipeää, jos se sattuu väärään kohtaan. 1 pinnan lisää taululle, 10-1. Potku osuu rintapanssariin vastustajaan ilman pyörähdystä. 3 pinnaa uupuu ottelun päättämisestä, mutta kamppailun aikaakaan ei ole jäljellä enää kuin minuutin verran. Ja siitä erinomainen etujalan tekniikka Teemulta. Hänen liikkeensä on nyt erittäin kevyttä. Ote. Saataan nähdä, että peli loppuu ennen aikojaan kyllä. 11 piste tuli ja sitten potkulla hän hakee 12 ja sekin merkitään taululle. Yhtä uupuu Teemu Heinolta Suomen mestaruuden sinetistä ja sieltä pyörähdyksen kautta hän potkulla sitä hakee. Vielä tästä ei niittiä tule, mutta lähellä on. Kyllä, uskon, että Teemu metsästää selkeää yksinkertaista ratkaistua ja sieltä sä saat, ei vielä, lähellä oli. Pyörähtää ja potkaisee, mutta ohi vielä päätöshetkillä. 25 sekuntia aikaa jäljellä ja aktiivista ottelua nähdään Heinolta loppuun saakka. Nyt on hiukan pakonomaista hakemista jopa 1 pisteelle. Toivottavasti Teemu nyt ei vaan loukkaa itsensä, pitää pelin selvänä ja hakee voiton tästä ottelusta itselleen. Seurakaveri Juho Ranta on 28-vuotias. Taekwondo-urheilija, jolle SM-hopea häämöttää tässä nyt kamppailun päätöshetkillä. Ja sitten aika umpeutuu. Teemu Heino voittaa 12-1 ja on jälleen Suomen mestari. Saa varmasti tästä lisäpuhtia matkalla kohti Lontoon tammikuisia olympiakarsintoja ja Venäjän kaasinia. Kyllä, siinä nähdään. Esitys oli erittäin vakuuttava, kuten tästä kuvista nähdään, niin taktisia, teknisiä, vaihtelevia suorituksia, fokus ja fysiikka. Hyvännäköistä toimintaa.